Lapin edustajien rivistä. Se sopii minulle pohjoisen Suomen erittäin hyvin. Hyvät kollegit, edustajakokoukselle valmisteltu esitys talous ihmistä varten on oivallinen poliittinen asiakirja. Sen arvio eriarvoistuvasta Suomesta on oikeaan osuva. Jyrki Kataisen johtama kuuden puolueen hallitus ja sen edeltäjät ovat avanneet portit suurpääoman yhä röyhkeämmälle saalistukselle. Sosiaalidemokraattien, Vasemmistoliiton ja Vihreiden roolina on selitellä markkinaehtoiset oikeistolaiset ratkaisut ainoiksi mahdollisiksi. Samalla hallitus on sitonut maamme yhä tiukemmin Euroopan unionin talouskurin sopimukseen. Hallitusvasemmisto näyttää vetäneen verhon näkökentänsä eteen, joka estää näkemästä tämän kurinpitopolitiikan rajun hyökkäyksen muun muassa ammattiyhdistysliikettä vastaan, erityisesti euroalueen kriisimaissa. Mutta hyökkäyksen kärki kääntyy kyllä ja on kääntymässä myös Pohjois-Eurooppaan. Tämän hetken talousnäkymiä hallitsee erityisesti eurokriisi, työttömyyden kasvu ja suuryritysten henkilöstövähennykset, julkisen talouden kivistäminen ja siihen liittyvät veronkorotukset ovat kääntäneet myös kotimaisen kysynnän alenevaksi. Kriisin vaikutuksia kärjistää hallituksen väärä politiikka. Työttömien työnhakijoiden lukumäärä on nyt lähes 100 000 suurempi kuin kriisin edellä 5 vuotta aiemmin. Nuorten ja pitkäaikaistyöttömien ja erityisesti yli 2 vuotta työttömänä olleiden lukumäärä on kasvanut vauhdilla. Tilastoitu niin sanottu laaja työttömyys on uusimpien lukujen mukaan noin 400 000. Yli 60-vuotiaiden työttömyys on noussut finanssikriisin taitevuoteen 2008 nähden yli 3-kertaiseksi. Työnantajien, EK:n ja hallitusten ajama varhaiseläkkeiden alasajo on tehnyt tehtävänsä. Ikääntyneet työläiset putoavat avoimeen työttömyyteen, monet työmarkkinatuelle ja leikatuille eläkkeille. Niin ikään palkkaperusteinen työllistäminen on vähentynyt vuoden 2011 loppupuolelta lähtien. Oikeaa palkkaa saavien työllistettyjen lukumäärä on ennätyksellinen alhaalla verrattuna koko 90- ja 20-lukuun ja myös 80-luvun loppuun. Hallitus on osoittanut palkkatukea kuukausitasolla nyt vain 28 000 työttömälle. Vähemmän kuin kertaakaan 25 vuoteen. Tämä kertoo karua viestiä hallituksen työvoimapolitiikasta. Uusoikeistolaisen linjansa mukaisesti se odottaa työllistämisen ihmettä hyytyviltä markkinoilta, toivoo mittavien miljardiluokan verolahjoitusten herättävän joukkoyritysanomisia tuottavia suuryrityksiä synnin tuntoon ja työllistämään. Mutta realiteettien valossa hallitus kuijottaa vain hiipuvaa hiilokseen ja uskoo suursijoittajille annettaviin kannusteisiin. Hyvät toverit, todellisuudessa Suomessa bruttokansantuote ei ole vielä kohonnut edes kriisiä edeltäneelle tasolle, ja se on jo kääntynyt uudelleen laskuun. Kokonaistuotanto pieneni viime vuoden huhtikuusta lähtien. Viimeisellä neljänneksellä pudotus oli 1,5%. Teollisuustuotannon määrä on jo vuoden 2011 puolivälistä lähtien supistunut ja supistuu kiihtyvällä vauhdilla edelleen. Tavaraviennin 12 kuukauden arvo on viime kuukausina ollut noin 10 miljardia euroa pienempi kuin suurimmillaan ennen finanssikriisiä. Niin ikään rakennustuotannon määrä on laskusuunnassa. Mutta mitkä ovat Jyrki Kataisen hallituksen merkittävimmät elvytystoimet? Mainostettu täsmälääke on yhteisöveron alentaminen 24,5%:sta 20%, kun se vastikään alennettiin 26-24,5%. Hallituksessa mukana olevat molemmat
vasemmistopuolueet ovat vauhdittamassa omissa ohjelmissaan kiroamaansa verokilpailua. EUn 27% ja OECDn 32% keskimääräiset yhteisöverokannat jäävät kauas taakse tässä tuuletuksessa. Yritykset saavat lyhyessä ajassa yhteensä 1,35 miljardin euron verokevennykset, jotka varmuudella valuvat osinkoihin ja ulkomaille tuottamatta ainoatakaan työpaikkaa. Syntyvän verotulojen vaje on suuri ja vuosivuodelta kasvava. Siksi hallitus leikkaa valtionosuuksia vuoden 2017 tasossa bruttona jo 1,4 miljardia. Seurauksena kunnat korottavat verojaan ja velkaantuvat. Sosiaaliturvaa leikataan lapsilisien indeksijäädytyksellä. Sairausvakuutuksen korvauksiin tehdään uusia leikkauksia, jotka viime vuoden kehyspäätösten kanssa nousevat 203 miljoonaa. Hyvät toverit, tasapainoa etsitään uusliberalistisella veropolitiikalla, tasaverojen korotuksilla, kulutusta verottamalla ja kuristamalla pienituloisten toimeentuloa. Viime vuonna tehtiin arvonlisäveron yleinen korotus, joka yhdessä lehtien tilausmaksuveron ja vakuutusveron korotusten kanssa nousi yli miljardiin. Muita kulutusveroja korotetaan nyt 995 miljoonalla. Nämä ovat karkeita ja paljastavia lukuja tämän hallituksen talouspolitiikasta. Miten naulan kantaan osuikaan uusliberalismia tutkinut David Harvey kirjassaan Uusliberalismin lyhyt historia. Hän totesi, uusliberalismin tavoite jakaa tuloja uudelleen ja nostaa yläluokan asemaa on onnistunut. Käynnissä on ollut kaiken aikaa, mitä hienostelevin muodoin käyty luokkataistelu, jossa edistyksellisetkin tutkijat ovat puhuneet luokkataistelun lakkauttamisesta. Hallituksen budjettikehysriihen karkeista luvuista ja linjasta voi tehdä vain yhden johtopäätöksen. Hallitusvasemmistolla on korkea aika, sanoisin viimeinen hetki, palata periaatteidensa, ohjelmiensa ja vaalilupaustensa ääreen työtä tekevän ja pienituloisen kansan asialla. Toverit, edustajakokous asiakirjanne talousihmistä varten avaa näköalaa toisenlaiseen talouteen, joka on ihmisiä varten eikä päinvastoin. Se syntyy työstä ja taistelusta. On selvää, että ne, joilla nyt on raha ja valta, eivät luovu siitä vain vetoamalla hyvään tahtoon. Radikaalien muutosten toteuttaminen vaatii monien nykyisin vallalla olevien totuuksien ja rakenteiden kyseenalaistamista, päättäväistä ja joukkomittaista taistelua sekä laajaa oikeiston ja suurpääoman vastaista yhteistyötä. Radikaali uudistus voidaan toteuttaa. Siihen tarvitaan ihmisen aktiiviseen osallistumiseen perustuvaa nykyaikaista sosialismia. Näihin johtopäätöksiin ja perusteltuihin linjoihin on helppo yhtyä ja niihin mielelläni yhdyn. Hyvät toverit, menestystä edustajakokouksellenne, menestystä työllenne.